Mie tuun nyt täällä Arabilla, koska mulla ei oo mitään, mitä selviä siellä kylmässä. Meillä on teepaita. No, voi helvetti. Ai hitsi. Jaha, mie on... Mutta siellä onkin shoppailumahdollisuuksia, niin... Niin, ja mulla on vielä tätä rahaa. Kohta Donna on silleen, terve Mere! Missä oot? Siinä ottaa gruppi. Minä olen tässä. Invite to group. Invite, yes. Haluut se lukea ensimmäisen? Ota, me otan tämän auki tästä. Joo. Ota, minun ei tämä auki, kun minä saa klikattua. Noniin. How exciting! Now the Valley of the Hidden Dinosaur is open and waiting for us to explore. I really want to get my hands on some of the stuff that's been locked up in that valley for years. It's such a shame. that the mountain pass has been so heavily blocked. Otherwise, we could have gone there ages ago. Yeah. Ja kissa lopettaa sen juoksemisen siellä takana. Eikä lopeta. Yksi juoksee taas sohvan reunaa ympäri ämpäri. Kun sinä puhut siellä, minä ei pidä tää showta. Vittu. No niin. Jarr. Oh my god. Oha, ups. Hei. Odota. Nyt. Mene. Oh my. Hevoseni menetti elämää, kun se tuli tänne kylmään. Oi vitsi. Oh hui. The old elevator. Vihreä. Oh. Sen. Vähän on sumu. Hasn't been used in handle these, it's not fit for use. Joku lakaa tossa. Okay. Hei, please. Oi, kato, näitten hengityshöyryä, Mä tiedän, mä katsoin sitä kuvaa. A frozen valley. Hei Miu. Anteeksi. A frozen valley thick with freezing mist spreads out beneath the old elevator tower. Yes. Not sleeping. Mitä race. Nyt? Ai race, jaha. Oh my god. Ja nyt sinä häviisit siitä. Kiva vaan, kun tää hevone on nyt vähän mitä on. Ei vitsi, tää on hidas, voi hympy, Ei sille voi mitä. Ai jaha, tää menee ihan oikeesti rikki, vähän siistiä. Oh my fucking god. Mä olin uudestaan samaan kohtaan, voi vittu. Mene hevone. Mitä mä selvisin ja mulla vihreä on siellä jossakin. No voi vittu. No se responsaa mut tonne kohta. Responsaa? Siis start over. Aaaa. Respawn. En osaa sitä suomeksi. Missä se on tuolla? Odotat mua sit siellä alhaalla. Joo, odotan kunhan mie. Joskus. Ehkä. Race. The elevator's lowest section, you're alone here now, nobody can help you. Oh fucking god. Missä täällä on muka? Hei. Missä se seuraava piste on? Oh my god, missä se seuraava piste on? Älä nyt sano, että sun uudestaan pitää aloittaa alusta. No, piti. Perkele, se oli tossa. Odotan hetki. Odotan, minä seison täällä. 10. Hei, minä olen muuten 16 livenä. Oot siihen. Apua, mä oon 16! Missä vaiheessa se tapahtuu? Ja mietin, en miekään nähnyt. Siinä vaiheessa, kun tuli varmaan se semmonen di-di-di-di-di-di-di musiikki. Mulla ei ole ääniä päällä, jota mie en tiedä. Examining. Oh my fucking god. I wonder if they are key. Sit puuttuu sana. Hidden around here somewhere. Kuka tämän muuten lukee? En minä muista, kumpi se lukee. Minä äsken. Mie luin äsken. Joo. Elikkä sinun vuoro. Klikkaa. Hei. Kiitos. Yes, the key fit the lock. The doors open. Voi vittu, hei, oikeesti voitteko te niinku vähän viettiä? Meillä oli niin kiire, hui, se avautui minun hevosen läpi. Hui, herra täällä se. The building seems to have protect all the delicate machines from the wind and weather. No, niinkö, täällä sataa lunta sisällä. No niin, silleet, yes. Meillä kuule mitä? No äsken tuli, kun mä otin ton, niin sit tuli semmonen viulumusiikki ja silleen, oh, hei. Miks täällä ukkostaa? Mitä? Miks täällä ukkostaa? Mikä järki siinä on, että täällä? Missä ukkostaa? Miten ukkostaaks tää? Mitä helvettiä? Ei mun tarvitse vastata siihen. Se on vähän kiveä. Mä vastaan myöhemmin. Kyllä se ymmärtää. Mä kuulin, että joku teki sen. Mitä hittoa? Mistä se kuuluu? Mikä? Mä kuulisin, voi hei, se very happy emote. Mitä helvettiä? Täällä ei oo ketään, mä vaan kuulisin, juhuu! Hei, nyt mä voin mennä sinne ylös. Missä sä vihreän näet? No tässä mistä tultiin, minne meni ylös! Joo, mutta ei mulla ole. Mä näen kartassa vihreä, mutta en minä näe nyt tässä.
pitääkö mun mennä alas takaisin? Missä sinä olet? Koska minä en... Mulla on... En miekään näe ketään, mutta minä on tässä niinku, jos tullaan tuolta alhaalta, niin oikealla puolimmaisella laudalla. Niin tässä, hissin edessä. Siis ootko sä alhaalla vai ootko ylhäällä? Okei. Ja sä et oo tässä rakennuksessa? En ole. Okei. Minä menen takas alas. Okei, jos sekään ei tohmin, niin käy sitä pelijuusta. Vittu oikeas. Mä näen sen kartas, mutta mä en näe sitä niinku täällä. Mä en koskaan ottanut tää vitun control-paneelia täältä, ei ihme, että nyt. Siis oi vittu! Mitä takaisin sitten vaan sen takia, että mä unohdin ottaa sen control-paneelin sieltä. En minä tiedä! Miten siis et sä saa sitä? Oliko siellä alhaalla joku keltainen sen jälkeen, kun sanoi, että hissi on korjattu? Vittu mä sain ne takasta alas! Saatana! Mitä, miten se? Älä käytä sitä hissiä liian innokkaasti. Mitä vittu menee tästä? Nyt! Noin! Kiitos! Ylös! Ja sitten, please! Niinku miljoona yksi kertaa! Sitten! No nyt tuli, että on completed! Ei vii! Missä on se vihreä tuossa? Ootan tässä 5 minuuttia, kun yksi säätää menee hissillä ylös alas. The ride in the elevator didn't exactly feel safe. No, vittu, sä menit varmaan 5 kertaa sitä, niin oliks se nyt ihan niinku... Joo, vaikka seuraavankin. Puhuet se seuraavankin. I have a few things to prepare before I can leave. Probably best that we wait until tomorrow. Eikä! We can't wait that long, can we? Hahaha! There are things in that well I really, really want. Hello, Kate. So the frozen old valley is open again. Interesting. Very interesting. Elizabeth wonders if I want something bring back. Very interesting. Ei vittu, very interesting. Siis täällä on liikaa tätä ihan punaista. Hetkinen, onks toi viikinkikypärä? Mitä? Mistä sä semmosen pongasit? Ei ollutkaan kivi. Mistä vitusta semmosen pongas? Hei! Tähti! No hevosella on paha olla. No niin, kylmä. Kylmä, minulla on täällä herkkähipiäinen arabi. Perkele. Mitä? Silleen olen herkkähipiäinen arabi ja sinä tuot minut tänne näin. Minä olen herkkähipiäinen, minulla on lyhyt hihan ja haista sinä ennen paska. Tök. Tule alas sieltä! En tule, kun olen hevosen selässä. En halua mennä tonne. Noin. Sitten okay, alas. Ja sitten... Oi! Hieno kuva. Tätä voi käyttää tossa videoihin. No boom! Boom! Kaikki lentää johonkin! En minä vielä... Hei, minä näen jonkun! Minä näen tyypin! Näin tyyppejä! Odota. Hei, oh my god! Minäkin! Täällä on hitosti tyyppejä. Missä minun heppaa? Luetaanko me tää? Odota, kun minä vaan heppaa. Luetaanko me tää? Joo. No niin, hyvä. Elikkä, oletko valmis sitten? Minä menin tää, oon. Tuu nyt. Täh, menikö se jo? Tule! Sun heppa menee yksin. Eikä. Niinkö? Se vaihtikin tuli tuon viereen silleen Rowlingilla. Nick Stoneground. Fuck, täällä on paljon porukkaa. Joo, pystyy. Frozen Veildale. The border is up. Hiljaa. Oh, mä melkein menin ite. No niin, haista kakka. Apua! Absolutely freezing. Minä menen tänne. Hui! Jei! Oi! Jäin suuhun kiinni, oota! Jäin suuhun kiinni, mä menen tuon takapäin. Mä menen takapäin. Toi kuulosti niin väärältä. Hei, väärä suunta! Eiku, et se ollutkaan siihen, se oli joku muu. Minä olen täällä tän selkärangan päällä. Miten sä sinne pääsit? Mä kiersin takaa! Jaa, se kuulosti taas niin väärältä. Ei, elä liu siitä. Liuun taas. Ei, Olli! Vittu. Haluu mennä sen päivään! Hähähähä, mä pääsin tänne päälle. No voi helvetti.
Olen nenällä, älä liu pois. Just meinsin sanoa, että minä nenälle. Tää vesi näyttää niin väärältä. Apua! Hei, hoja! Hei, oota! Apua! Menin väärään paikkaan, odota! Ei kun se on ihan oikea paikka, tää on aija! Mä vaan katsoin, että siinä meni muutkin. Hevosellani on jano, menin sanoa. Hei, kato, tässä on sen koura! Niin, no, eikö sä huomannut äsken? No en huomannut, minä katsoin vaan sen noita kylkiluita. Tähti! Missä? Tässä, tule tänne! Ai! Oho! Nurkan takana vaan se käveli vähän eteen. Näki, että se on hirveä. Tää ei oo hyvä idea. Oh dear god! Tää ei oo hyvä idea, menen silti. Oota se kiiret siellä! Anteeks, tästä pääsee jonnekin. Tää on niin maailman hidas ikinä. Ei, ei sinne mjum. Tässä on joku tikku! Ihana. Kun sit pääsee eteenpäin, me olemme kääntymässä sinne tikulle ja me halusin takaisin. Niin kun ei sit tikusta pääse mihinkään. Niin, siellä. Ja Olli rollaa. Ei, rollaa. Ui. Ei tarvitsi puhua. Mikä toi kun Olli rollaa? Oi joi, tässä olikin. Apua! En seuraa. Seuraavaan selvisin. Minkä sillan mie löysin? Hei, minä löysin kans sillan. Mie on täällä alla. Oi, hei, mie haluan muuten tutkia. Tohuu! Yksyppää keskellä siltä alla, mä haluan tutkia tuolta. Halusin kääntyä. Miten täältä pääsee pois? Tuu tänne! Oi, jäin maan! Kävin maan sisässä niin laajakkaasti. Melkein kuin Arno. Joo. Mä voin nyt persekamera. Mikäs paikka tää on? Täällä on paljon ihmisiä. Ei! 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 Haluun jää jumiin tää! Ai kato, jes liuvuin pois. Mitä helvettiä? Täällä on joku talo, missä on hirveä iso kristalli ja... Eisen Gate. Mikä Eisen... pakko mieleen näin nyt on? No koska jää? Eisen Thistle ja Eisen Kuu! Eisen Haive! Eisen Käki! Jääkäki. Minä olen tulossa Firkon Champ hiljaa. Kukaan ei varmasti mene sinne. No niin. Vois itseasiassa mennä sen takia, että siellä voisi ehkä voittaa, koska siellä ei oo vittu ketään. No mut ei nyt lähetä täältä. Nyy, milloin se oli? Tunnin päästä. Ei nyt lähetä mihinkään. No ei nyt vielä, mut siis tunnin päästä. Se on auctionin nick. Kiva kuivattaa tyypin pyykkiä tossa, ne on kaikki varmasti ihan jäässä. Kurkur, älä nyt tee. Suitset yritän heittää tuo. Tässä sulle lyhty. Mitä sä muuten rapistelet siellä? Kuplamuovia. Mietit, etkä sä sormias naksuttelet toi lahjakkaasti. Minulla on miljoona niveltä. Niinku siksi on raksunut sitä niinku pitkän aikaa jo. Käyllä, proper campfire. Campfire, se on campfire. Ja se vaan tuli niin. Minä mun hiirtää! Minä mun hiirtää tossa. Hirveen heiluttaminen, minä mun hiirtää! Apua, se keräski sen noin. What a lovely campfire I prepared it. Prepared for us. Laskeuduit sit sinne nuotioon! Aivan se nuotio on tuossa. Olen tulessa. Melkein. I'm on fire! Hang up this adventure caution. Missä täällä on tikkuja? Mut mä haluan tietää, miksi vitussa se jääkaappi leijuu. Se on nyt se tärkein prioriteetti! Leville. Ei leikille! Miks sä lakeet? En! Minä haluan orjan vuonohevosia laittaa sille ne todella typerän näköiset kamat. Kun on niin väriset. Kun me ostin sille pinkelit, mitkä on vihreä pinkit. Mitä? Sanoiks mie pinkelit? Sanoit. Sen takia mä olin silleen mitään helvet. Ei vittu. Let's go! And be slow! As Au. Fuck! Ota kiitolaukkaankö! Anteeks. Kiitolaukkaankö? Mitä ittoa mie puhun? Kiitolaukka. Siis kiitäjä.
Mie muuten näin yks kerta unta, et ne vuonekset oli tullu ja sit sai laittaa muillekin hevosille pystyharja. Sit mä oon silleen, mä haluun sille orjikselle sen pystyharja, koska minä alusta asti halunnut sille pystyharja. Sit kun mie heräsin, mä olin niin. Mä toivon, että mä nähnyt sitä ennen unta, kun mä näin, että ne teki pinkkejä vuoneksia tänne. Oikeesti mä en halua. Mulla siniset rokkikammat sinne seisoo olla pinkkejä. Otherwise I'll wake up every time the mailman comes. Mitä ne oikeesti voi tulla posteljoonia? Sitä mä mietin justiinsa. Hei, mä saan suitset. Suitset! Suitset! Mihin ne piti laittaa? Tuolla. Suitset! Suitset! Mitä piti? Tuollainen nukkua paikka. Otetaanko me tuo vai jotain? Ihanat suitset! Ai mitkä? Kato näitä suitsia! Ihanat! Nää on kisakaman oloset. Siis näin on paras. Mikä on hippologisti? Mikä? Developed by the AAE's leading hippologist. Mitä? Thank you.